Onko teillä kylmä täällä? Saa mennä niinkö? Ei vielä. Ei vielä, saako mennä? Viisekkaa. No niin, mentiin jo. Kiitos. Vai vittu minne se lähti, äläkä rikos sinne. Hyvä, hyvä. Oi, oi. Älä. Kuin sujuu? Ei kaatunut ykkösreikalla, vittu mun tyytyväinen. Eikä suurempi virheet, sillä vähän ehkä himmaille, mut... Joo, vähän himmaille, mut... Mut sai niinku lämmin ajoin päälle ja... Joo, siis se oli semmonen hyvä fiiliksen rannin. Joo. Ja tää on just noin aamukosteuden ihmettelyt, kuinka liukas siellä on ja... Niin, no ei siellä ees. Ei siellä ollu, mä olin kanssa noin alukset, ei liukas, liukas, ei. Teitäkin, joo.